Se oli semmoinen Lea Klemolan vilpitön totuus, subjektiivinen totuus maailmasta, jota aina sydämellä mielellään kattoo. No, se oli aika hyvin tislattu koko näin nopeasti esityksen jälkeen. Niin, siinä on tietysti, mäkin olen nähnyt pari aikaisempaa osaa, että sillä tavalla, ja tunnen tekijöitä, mutta tuommoista heittäytymistä semmoiseen omaan kokemukseen ja tarkkoja havaintoja siitä, niin seuraa nautinnolla.